Next injection. Bring two bucket one bunch. Genevessä, tarkkaan ottaen Geneven luona, Sveitsin ja Ranskan rajalla, eletään parhaillaan jännittäviä aikoja, sillä maan alla, noin 100 metrin syvyydessä kiertävä maailman suurin hiukkaskiihdytin, LHC, käynnistyi nyt sunnuntaina uudelleen parivuotisen huoltotauon jälkeen. Tässä 2 vuoden aikana LHC:tä on tarkisteltu ja puunattu uuteen uskoon, minkä lisäksi sitä on viritetty paljon paremmaksi. Nyt sen sisällä pystytään tekemään 2 kertaa messevämpiä protonitörmäyksiä. Fyysikkokielellä yhden hiukkassuihkun energia on nyt 6,5 teraelektronivolttia, ja kun 2 tällaista hiukkassuihkua ohjataan törmäämään päistikkaa toisiinsa, saadaan 13 teraelektronivolttia olevia törmäyksiä, siis voimakkaimpia ja parhaimpia koko maailmassa. Näitä törmäyksiä ja niissä syntyneitä uusia hiukkasia tutkitaan LHC:n koelaitteilla, joiden sisällä törmäykset ohjataan tapahtumaan. Kiihdyttimessä on 5 suurta tutkimuslaitetta, eli tutkimusasemaa, ja niistä kaikkein kiinnostavimmat ovat Atlas ja CMS, ja ne ovat myös kaikkein suurimmat. CMS on erityisen kiinnostava myös suomalaisittain, koska suomalaistutkijat ovat osallistuneet paitsi sen tekemiseen ja sillä kerättyjen tutkimustietojen analysointiin, niin nyt myös suomalaiset ovat osallistuneet koeaseman virittämiseen yhä paremmaksi. Vielä hieman yli vuosi sitten tämä 14,5 tuhatta tonnia painava ja kooltaan yli 21 metriä pitkä ja melkein saman verran leveä koeasema oli vielä avoimena maanalaisessa tunnelissaan ja siihen pääsi tutustumaan varsin läheltä. Eli kun normaalissa kamerassa on 20-30 megapikseliä, en tiedä mitä teidän kameroissa on siinä suuruusluokassa. Tässä on 100 miljoonaa mittauskanavaa, eli voi ajatella 100 megapikseliä. Ja kun normaali kamera ottaa kuvia muutaman kappaleen sekunnissa, niin tämä ottaa kuvia sen 40 miljoonaa kertaa sekunnissa. Ja niistä pystytään tallentamaan sitten myöhempää analyysiä varten ainoastaan noin 1000 kappaletta sekunnissa. Eli täytyy hyvin nopeasti pystyä valitsemaan ne, mitkä on ne mielenkiintoiset törmäykset. Ja se perusperiaate siinä on se, että mitä enemmän siellä on ollut energiaa käytettävissä siinä alkuperäisessä törmäyksessä, sitä enemmän siellä syntyy hiukkasia. Jos ajattelee 2 biljardipalloa niiden törmäystä, jos biljardipallot vaan raapasee toisiansa, niin ne jatkaa sen alkuperäisen siis sen suunnan mukaan, mistä ne on tullut sillä samalla liikeradalla. Sen sijaan, jos tapahtuu nokkakolari, niin ne kimpoo yleensä tuonne poikittaistasoon. Eli muuttaa paljon suuntaansa. Ja tämä on se periaate, että mitä enemmän me saadaan tänne poikittaistasoon hiukkasia ja energiaa, sitä enemmän siellä on ollut alun perin energiaa käytettävissä siinä törmäyksessä, ja sitä mielenkiintoisempi se törmäys siis on meille. Vaikka hiukkaset kiertävätkin nyt LHC:n sisällä ja siellä on tuotettu jo törmäyksiäkin, kestää vielä 2 kuukautta ennen kuin tutkijat pääsevät kunnolla työhön. Näillä näkymin toukokuun lopussa tehdään ensimmäiset kunnolliset tutkimustörmäykset. Mutta miten nyt taas käyttöön tuleva CMS-koeasema on parempi kuin alkuperäinen? Kuinka huoltoseisokin aikana sitä on paranneltu? Annetaan Laurin jatkaa. Tiedonkeruu, me ollaan opittu erilaisista asioista se fysiikan kanssa, että mitä asioita voidaan parantaa. Kun mittauksessa aina isoin kysymys on se epätarkkuus, tai sanotaan se mittaustarkkuus, niin voidaan tehdä semmoisia huoltotoimenpiteitä, joilla me saadaan se mittaustarkkuus paremmaksi. Ja erityisesti tämä haastavat olosuhteet siinä, että kun vuonna 2012 oli noin keskimäärin 20 protonia, joka törmäsi, kun ne kimput menee toisten läpi. Vuonna 2015 tulee olla keskimäärin 30-40, tai jopa enemmän. Ja tämä luo haasteita, että miten me poimitaan ne hiukkaset, jotka tulee just siitä kovasta törmäyksestä, eikä niistä, mitkä vaan vähän raapasee toisiaan. Ja sitä voidaan erilaisilla asioilla nyt sitten parantaa. Toinen osa on sitten se, että me ollaan huomattu, että siellä on kuolleita kanavia tai elektroniikka, joka toimii vähän epästabiilisti.
pieni osa, mutta totta kai me halutaan parantaa sen, että tämä toimii mahdollisimman kattavasti. Mutta niinku parempia detektoreita ei laiteta sinne tai uusia kerroksia tai jotain muuta tällaista? Nyt on esimerkiksi näitä päätymyonikammioita, niin on lisätty 4. kerros tonne päätyyn. Ja sitten se seuraava isompi tällainen päivitys niin on se, että vaihdetaan se kaikista sisin osa, pikselosa, joka on siis vielä hienojakoisempia kuin ne piinauhailmaiset, mitä nähtiin tuolla ylhäällä. Ja siinä lisätään 1 kerros sitten myös siihen. Ja niitä tulee siis 4 kerrosta. Se pistetään jonkun jouluhuollon aikana sitten tuonne sisään. Ja niitä ilmaisemia itse asiassa tuotetaan myös Suomessa ja niin kuin kasataan myös osa Suomessa. Joo. Kuinka kauan on tarkoitus jatkaa sitten ajamista sen vuoden 2015 jälkeen ennen seuraavaa huoltoa, vai onko siitä jo ajatuksia? No siitä tuli suunnitelmat tässä 2 viikkoa sitten, eli 3 vuotta ajetaan. Tietysti varmasti sitä sit säädetään, että jos oltaisiin just Hilkulla mahdollisesti löytämässä jotakin, niin varmaan siitä käydään sitten neuvottelut. 3 vuotta ajetaan, sitten tulee seuraava pysäys ja sitten tulee taas joku 3-5 vuoden ajopätkä. Kaikkinensa näitä ajopätkiä jatkettaneen tuonne jonnekin vuoteen 2030 asti. Eli sinä aikana ennakoidaan, että kun nyt on kerätty tuollainen suuruusluokka, siis 25 femtobarnia törmäysdataa. Vähän hankala luku. 20 femtobarnia viime vuonna tarkoitti siis 20 miljoonaa miljardia törmäystä. Se, mihinkä odotetaan, että päästään vuoteen 2030 mennessä suurin piirtein, on tuommoiset 3000 femtobarnia. Eli tekijä, mitä se nyt on, 50 lisää. Ja se on, se luo niinku taas uuden tämmöisen tavallaan benchmarkin sitten kaikille muille kokeille. Semmoisia datamääriä ei ole missään muussa kokeessa pystytty tähän asti keräämään. Millainen on CMS silloin vuonna 2030 muutaman upgradein jälkeen? Perusgeometria varmasti on hyvin samanlainen, mutta kaikki on kiinni siitä, mitä me voidaan puristaa ulos tästä, että varmasti semmoisia pieniä päivityksiä tehdään just siinä, kun huomataan. Tämä on koko ajan semmoista yhteistyötä sen välillä, että analysoidaan fysiikkaa ja sitten opetellaan tunteen tätä ilmaisinta entistä tarkemmin, jotta saadaan ne mittaustarkkuudet entistä pienemmäksi. Ja tämä on sen kanssa koko ajan semmoista niin kuin vuorottelua ja lopulta mitä pienemmäksi saadaan ne mittaustarkkuudet, sitä paremmat tulokset saadaan, sen herkemmät tulokset. Et sen tarkemmin voidaan joku asia löytää tai sen tarkemmin voidaan joku mallit poissulkea ja viitotetaan sillä lailla niin kuin taas fysiikan tutkimusta sekä teoreettista että kokeellista eteenpäin. Joo. Miltä susta itsestäsi tuntuu olla täällä Nobel-masinan vieressä? Kyllähän tämä on etuoikeus olla työskentelemään kanssa, että on tavallaan siinä ihan fysiikan eturintamassa olla tavallaan tutkimusmatkailijana tutkimassa ihan uutta löytöretkellä tietyllä tavalla. LHC ja samalla CMS-aseman toinen tutkimusmatka on nyt siis alkanut ja saa nähdä mitä sen tuloksena on. Monet eivät usko sen tuottavan niin suuria mullistuksia kuin ensimmäisen matkan, sillä vaikka törmäysten energia on suurempi, ei se liene kuitenkaan riittävän suuri siihen, että fysiikassa voitaisiin ottaa suuri hyppy eteenpäin. Siksipä CERNissä suunnitellaan jo uutta kiihdytintä, huomattavasti tehokkaampaa ja parempaa ja suurempaa, joka otettaisiin käyttöön LHC:n jälkeen. Mutta se tapahtuu vasta 2020-luvun puolivälissä ja siihen ehdimme palata vielä monta kertaa uudelleen.